Tervetuloa kauhukalenteriin. Minä olen Viikate Vilho ja minä kerron teille kauhukuvista. Ja tänään mulla onkin spesiaalia matskua. Oi juman kautta, mulla on tässä Mahakaal-elokuva. Ja tää on harvinaista herkkua Meitsin kanavalla, nimittäin tämä on intialainen elokuva. Kyllä kuulit oikein, tämä on Bali Bollywood-elokuva. Elikkä näitä elokuvia, missä lauletaan ja tanssitaan. Ja niin kuin, siis semmoista, mitä Vilhopojan ohjelmisto ei yleensä kyllä niin kuin pidä sisällään, mutta Mahakaal. Tämä on intialainen Freddy Krueger. Kyllä, kuulit senkin oikein. Eli tää on elokuva, mitä mä pitkään metsästin, koska mulla oli tää Bollywood Horror Collection Volume 1, ja tässä on tää intialainen Dracula on tässä paketissa. Ja tää on semmonen kuin Ramsau Productionsin tuottama elokuva tämä. Ja sen ohjelma kun Syam Ramsau ja Tulsi Ramsau on näiden elokuvien takana. Ja tätä samaa Mondo Macabro-sarjaa niin etsin sitten vittu monta vuotta sitä, että mä haluan nähdä intialaisen Freddy Kruegerin eli Mahakaali. Mutta sitä en ikinä löytänyt, mutta sitten olikin iloisia uutisia, kun huomasin, että Massacre-video on tuomassa sitten Blu-raylle Mahakaal-elokuvan, eli intialainen Freddy Krueger. Kannesta sen jo näkee, että siellä on samanlaiset saksikädet on sitten messissä. No nyt sä sitten varmaan mietit, mitä vittua? Mitä vittua tää oikein taas on sitten? No mä kerron, mitä vittua tää on taas. Eli paikallisessa high schoolissa sitten täällä Intiassa, niin alkaa kuolee jengiä. Ja he kuolevat sitten mystisesti tällä unissaan tällä. Ja käy ilmi sitten, että tämmönen poliisipamppu on sitten villinä nuorisvuosinaan tappanut tämmöteen psykopaatin sitten. Tai itse asiassa se oli jo monsteri se äijä, mutta se heittää sen tuleen sen monsteri ja se kuolee. Mutta ilmeisesti se jää sitten kuitenkin kummittelee sitten sillä ja se pystyy unissa sitten tappamaan jengiä. Eli siis tää juoni on ihan täysin suoraan kopioitu Nightmare on Elm Streetistä sellaisenaan. Tää tehtiin vuonna 1994, eli siis 10 vuotta ensimmäisen Nightmare on Elm Streetin jälkeen. Ja tosiaan, niin siis tää itse asiassa tää leffa oikeesti näyttää, että tää olisi kuvattu 84. Hiustyylit, musiikki, kuvanlaatu, ne, siis kaikki näyttää siltä, että tää olisi 80-luvulta. Siis don't get me wrong, tää Blu-ray on niin hyvällä kuvalla, kun tästä ikinä voidaan saada, koska mä vähän veikkaan, että tämmöset Intian ihmeet ei ole niin kauhean hyvin arkisteitu, varsinkin kun kyseessä on kauhuelokuva, mikä ei todellakaan Intiassa nyt ole ihan mikään, niin kun, tiedätkö, semmonen varmaan niin kuin yleisesti hyväksyttävä genre tai se semmoista, mitä juhlitaan siellä. Mutta ilmeisesti nämä Ramsau Productionsin tuotannot on Intiassa ollut tosi suosittuja. Ja siis niin kuin, okei. Sitä piti sanoa, että vaikka tämä on kauhuelokuva ja tämä ottaa mallia Nightmare on Elm Streetistä, niin siitä huolimatta tämä on kuitenkin Bollywood-elokuva, eli tässä tanssitaan ja lauletaan. Itse asiassa tässä on aika hyviä disco-biisejä muutama, ja tällä mua naurattaa tämä Michael Jackson äijä, missä mä puhun kyllä lisää tuossa kohta. Mutta sitten tässä on näitä tämmöisiä intialaisia kansanlauluja, mistä mä en nyt niin välittänyt. Ja siis niinku, kyllä, tää on musikaali siis välillä, että niinku yhtäkkiä haamut alkavat laulaa ja sitten niinku laulavat toisilleen rakkauslaulua. Tällä ja ei vitsi, siinä kyllä niinku koetellaan tämän pojan kyllä niinku sietokykyä niinku todella korkealta. Ja siis tää filmin pituus on 138 minuuttia ja mähän aina valitaan, että filmit on liian pitkiä, siis vittu for sure. Tästä olisi saanut niinku varmaan 50 minuuttia, tunnin varmaan leikattua ihan hyvin. Niinku siis tää kauhutarina on ihan solid Freddy Krueger-kopio, mutta sitten tää kaikki muu siinä ympärillä, tää high school-draama ja rakkausdraama ja tää kaikki niinku laulaminen, tää niinku, se vie sen ylimääräisen 50 minuuttia. Mutta toisaalta taas tää ei olisi samanlainen elokuva, jos nää kaikki leikattais pois. Että niinku periaatteessa niinku tällä kertaa mä kannatan sitä, että okei, tää on perusteltua kyllä, mutta aikalainen sekametelisoppa tää on kyllä länkkärin silmi. Ja siis muuten
Täytyy kyllä sanoa, että siis, no ensinnäkin tehosteet on todella kömpelöitä. Onko tässä gorea? No ei juuri, koska se ei varmasti mennyt Intian sensuurista läpi. Varmaan tänäkään päivänä vielä. En mä ole tutustunut siihen, minkälaista sensuuria se harrastetaan, mutta niin kuin aika kilttinä niin kuin länsimaisiin standardeihin. Ja tissiä, no ei todellakaan, ei varmasti ole näissä elokuvissa. Mutta se, mitä meillä tässä on, on ehkä maailman ärsyttävin sivuhahmo, tämmönen Michael Jackson lookalike, mikä tanssii ja se heittää koko ajan vitsiä. Se on pakko niinku vitsailla koko ajan. Ja niinku, siis senkin jälkeen, kun siellä on porukkaa, siis luokkatovereita on kuollut, tapettu niinku mysteerisesti ja ne on ihan vitu paskat housusta, mitähän vittua täällä tapahtuu, niin sitten se, hei, kuulitse, mulla on uusi juttu, tai hei, niinku tulee väänteleen naamaa semmonen. Who is this guy? Niin kuin, mikä sua niin kuin vaivaa? Siis, mutta niin kuin, täytyy sanoa, että niin kuin, siis tää on niin kuin, siis se on jo niin kuin taidetta, kuinka ärsyttävä se äijä on. Ja siis, niin kuin, ei, siis mun on pakko näyttää. Mun on pakko näyttää. Mennään katsomaan. Mennään katsomaan. No niin, tulkaa messi. Varmaan ymmärrätte, mistä mä puhun. Ja eikä siinä vielä kaikki. Siis niin kuin yhdessä vaiheessa tässä elokuussa menee majataloon. Ja kuinka ollakaan sieltä majatalosta löytyy niin kuin tää äijän kaksoisveli. Omenje Sami! Namaskaram! Welcome to hotel! Sama näyttelijä näyttelee toista vitu ärsyttävää hahmoa, että ilmeisesti näiden Ramsay-veljesten mielestä tämä äijä oli tosiaan niin, kuin, niin hauska, että se piti ottaa niin kuin kahteen rooliin, ja siis tätä sekoilua kyllä riittää. Ja siis mielenkiintoinen tämmöinen niin kuin neljännen seinän rikkominen tässä oli se, että niin kuin, tämä äijä leuhki siinä just, että Ramsay-veljet soitti mulle ja tarjosi mulle mun niin kuin uudessa kauhufilmissä niin kuin pestiä, että meitsi on tosi iloinen, että niin kuin, tavallaan he itse mainitaan tässä omassa elokuvassaan, niin se on niinku semmoista. Joo, ei vitsi niinku oikeesti, siis todellakin what the fuck meininki. Jos haluat yllättää ystäväsi, jotka pitävät yleensä kulttuurielokuvista, kansainvälisestä elokuvasta ja niin tämmöisestä, niin pistäpä pyöriin mahaakaali ja kato mitä tapahtuu. Ja tosiaan, jos mietit mitä mahaakaal tarkoittaa englanniksi, niin se on The Monster sitten. Ja yhdessä kohtaa se oli käännetty myös The Death, että en tiedä, valitse siitä niin kuin kumpaa mieluummin haluat niin kuin käyttää sitten. Siis jos minun arvosana pitäisi antaa, että mun täytyy varmaan, mä varmaan tarvitsen jotain psykiatrista hoitoa, mutta mä annan tälle kyllä niin kuin 3,5 tähteä tämmöisen niin kuin Bollywood-filmin vihaajana kyllä. Että siis tämä oli niin sekopäinen tuotanto kyllä, että niin kuin, tavallaan se 138 minuuttia meni jostain syystä tällä kertaa meni sellainen hujahti helposti ohi. Ja tosiaan Massacre-videon tämä Blu-ray on varmasti niin hyvällä kuvalla,
kuin mitä tämä elokuva ikinä tullaan näkee. Että aika roskainen filmiprintti ja 4:3 kuvalaadulla, tai siis kuvakoolla tämä oli. Ei tässä nyt tainnut mitään ekstroja olla. No, tässä lukee brand new 2K scan from original 35mm camera negatives, PCM audio, englist. Bollywood crypt interview with Deepak Ramsa. Joo, siinä oli niin kuin lyhyt haastattelu oli tässä ja reversible sleeve on tässä. Että kyllä tämä nyt on varmasti niin kuin viimeinen sana, mitä tästä ikinä tullaan kuulemaan tästä elokuvasta. Tai itse asiassa pistetäänpäs tämä tänne kansipuolelle. Tämä toinen kansi, tämä on paljon siistimpi. Joo, tosiaan. Näillä mennään ja oi, kiitos, että jaksoit katsella ja tykkää, jos tykkäät mahakaalista ja tykkää, jos tykkäät niin kuin yleensä Bollywood-filmeistä tai tästä arvostelusta. Pistä tykkäystä. Jos sulla tuli jotain kysyttävää, niin pistä siihen kommentteihin kysymystä, niin meitsi yrittää parhaan mukaan tästä what the fuck -kokemuksesta jotain vastata sitten. Ei mitään. Hei, seuraavaan kertaan sitten ja hyvää yötä! Oh,